Koronavirus ei vaihta karjan mai pidelleen planoit. Medinman raadet valmiitsois piutradaks. Hio oma osnudut tekniikat de simin materiaalat. Raadet zavadisois itse aigal. Koronavirusan ezi huolitusan sandudin myötke. Kylvötyöt aloitetaan ja suoritetaan epidemiatilanteesta huolimatta. Maatalousyritysten isännät odottelevat malttamattomina kylvötöihin pääsyä. On jo laskettu, kuinka paljon lannoitteita, siemeniä ja koneita tarvitaan taatakseen riittävän rehumäärän karjalle ja tuotantoeläinten hyvät olot ensi talvella. Siemeniä Karjalassa kylvetään noin 30 000 hehtaarin alalle. Siemeniä hankittiin yhteensä 1000 tonnia sekä 1500 tonnia lannoitteita ja saman verran polttoainetta. Karjalan tasavallan 15 suurmaatalousyritysten lisäksi kylvötöihin osallistuu noin 500 talonpoikaistaloutta ja yksityisviljelijää. Aunuksen piirin 4 suurinta maatalousyritystä ostivat uutta tekniikkaa, traktoreita ja laitteita yhteensä 9 yksikköä 50 miljoonalla ruplalla. Maataloustuottajien tukemiseen Karjalassa on viime vuosien aikana kiinnitetty yhä enemmän huomiota. Esimerkiksi tänä vuonna tasavallan budjetissa maataloustuottajien tukemiseen on varattu yli 870 miljoonaa ruplaa, mikä on monta kertaa enemmän kuin aiempina vuosina.